Nyt me ollaan täällä lämärikisaa Roope ja Nikon kanssa. Me otetaan 5 vetoa kummaltakin. Roope vielä nörttää tossa, jos näet. Joo, siinä niin. Growtopia. No niin, sä voit vetää. Nyt on 3. vuoro, joo. Joo. 4. 5. No niin, nyt on Roopen vuoro. Joo, saa. No niin, nyt se on ihan teistä katsojista kiinni, että haluatteko, tai te päätätte, Niko ei halua näyttää namansa. Nyt se on ihan katsojista kiinni, että kumpi voitti. Te äänestätte sen ja no niin, moro. Seuraava video.